Previously on Bisonin Mafia World. No, pitäisikö me tarjota tätä sarjaa telkkariin? Miten me sinne päästään Punkoharjulta? Me teette pilotin. Mikä? Olli ties pilotin. Jarno tietää ihan varmasti, miten se sit saadaan eteen. Saisko ton Dudson Jarnon numero? Voi yhdistää suoraan. Mikä se Jarno sukunimi on? Kyrmäs pöytää ja lähetään niinku sopimus. Onks Ollilla rasvatut laakit? Ja tarinamme jatkuu 500 kilometriä myöhempää Dudsoneiden toimiston pihalta. Heitä, jätkät herätys. Nyt sattuu vahinko. Hei. Miten sä voit olla noin fressi? Et sä jäänytkään tänne nukkuu? Ei, kun mä menin kotiin nukkuu. Mitä? Asut sä mukaan Helsingissä? No asun. Hei, mä otin tuon zoomerin ja menin sillä kotiin. Ja sitten zoomeri? Sniikki jäpä! Ja jätti meidät tänne puskaan nukkuu. Ai juman suikka! Joo, mutta hei, sit zoomerista. Kato, mä otin sen ja sit äsken kun mä olin tulossa sillä, niin joku tuli mun eteen ja sit joku näytti vilkkuja ja mä lensin suoraan tolppaa päin. Se on ihan tuusan nuusana se zoomeri. Mitä? Miten sä saat ajettu zoomeri tolppaan? Laurpaa! Sä on mua puolella! Siis... Helsinkiläiset on hienet tajuu mun puolesta mitään. Etteikö toi vihasi? Se on ihan tuusan nuusana täällä. Urpaa! Kato, ei me olla vihasia. Olli, meillä on maalla hyvä sanonta. Jää, sattuuhan sitä! Kyllä. Sen saa sitä päätti korjattua ihan helposti. Ei tarvitse tommosia miettiä. Mutta hei, mulla olisi ihan oikeitakin juttuja. Aha. Mä näin tuossa nukkuessa jostain ihme syystä. Tuli semmonen läheinen fiilis, että siellä kuvauksessa varmaan voi sattua kaikenlaista. Niinku ei niinku kuvaa tässä, vaan siellä takana kaikkia. Ehkä pussailu juttuja. Moi, mä Esio Kaitsu Bisonin Mafiassa ja tässä jaksossa imetään ikenet sinisiksi. No ei kai, tässä jaksossa pussaillaan herkän pehmeästi. I mean, do you feel it? I do. Siis pääseekö jätkä suutelemaan näissä jaksossa? Joo, kanava haluaa semmoista herkkää ja hellää pehmeitä ja pitäisi saada uutta kohderyhmää. No, mutta siis onhan mäkin herkkää ja hellää, kyllä mäkin voisin suutella. Ai joo, mä ajattelin, että sä haluaisit tehdä tällaisia. Ai en haluaisi tehdä tällaisia. No totta kai mä haluan. Mä oon suutelukohtauksia koko ajan oottanutkin. Tai siis sitä, että pääsis niinku tätä näyttelijän herkkää puolta tuomaan esiin jossain vaiheessa. No mä kyllä ajattelin, että ei se niinku millään sopisi sun imakoon ja sä et haluaisi tehdä sitä. Mutta jos sä nyt noin paljon sitä haluat, niin totta kai sä pääset suutelemaan. Ei sopisi mun imakoon. Ja paskat. Kuka nyt ei olisi valmis suutelemaan Miss Suomen kanssa? Näitte. Vaikka kaveri vetää kaikista kuumimpaakin shittiä, niin silti meikällä on kaikki huomio, koska mulla on päällä Bisonin Mafia T-paita. Kiitos. Hei, Janne Tuskaimäen täällä. Joo. Meikä pussaa tänään jaksossa Viiviä. Todellakin. Kyllä. Kaitsu sanoo aluksi, että se pussailee itse senkaan, mutta meikä ponias se itselle sille, että mä pääsin pussaa, joka tarkoittaa sitä, että Kaitsu ei pussaa, vaan mä pussaa. Ja sä katot vierestä. Oikeesti. Kelaa tätä settiä. Fuck! Moro! Bossi tulee multa kysyä, miten saat näin hyvässä kunnossa. No mähän kerron, ihmiset treenaa aivan väärillä metodeilla. Kato totakin läskiä. Se hyppii trampolle ja vetää karkkia luulee, niin läskistä pääs. Ei pääs. Kato, mitä tää on? Läskiä, läskiä, mitä se on? Läskiä, läskiä. Läskiä, loseri. Kuinka monta läskiä on nähnyt, että vetää karkkia ja kärenee? Et hirveen monta, kun ne ei enää ole läski, jos ne vetää nää. Ja illalla pääsko ulos. 0 kaloria. Mitä Kemeli selitti, että sä pääsis pussaille? No se tuli aamulla intro ja kinus ihan hulluna. Mä en se sit anto se sille. Eikä se sua haittaa. No eihän se nyt silleen niinku haittaa, mutta niinku... Kyllähän mä nyt olisin halunnut, jos joku pussailukohtaus päästä.
kohtauksen. Mut sä oot siinä messissä. Sä oot kanava ykkösvalinta. Niin, mut entäs niinku olisi halunnut ihan pussailla? Totta kai sä pussailet pussailukohtauksessa. Mitä sä oikein selität? Miten muuten tehdään pussailukohtauksessa kuin pussailemalla? Ei, mä en mene. Olli. Arvaa kuka pääsee tänään pussailee. Missä on meikä pussi? Pääsee pussailee. Pussailee! Mä olen viikon täällä metansäden kanan kanssa, eikä sano mitään muuta kuin silikkoa ja kananmunia. Vitsi, sori noista, mutta ihan sairaan hyvä toi jätkä killisilmät. Aivan tautinen sotti ja elävä kana, mieti. Otetaan tuon kanan kanta. Otetaan se mikko. Mistäköhän nyt oikeesti tuulee? Ei tässä mitään, vedän vähän kotia päin. Kaitsu sanoi, että joku toinenkin pääsis kismailee. Ah, miten se Viivi oikeesti suostuu nuolemaan kaikkien kanssa? No, eihän se nyt kaitsukaan mitään tee. Tää mieti! Eihän sitä vittu, joka jätkä pääsi Miss Suomen kautta kismaille, mieti! Vähän nättiä, kun muurame jätket pääsee vitsi näkemään ton setin, niin kelaa onko, onko vähän niinku? Onko nättiä? Joo, otetaan se, joo. Morjesta, Jarmo! Ai, voi. Joo, etsä kato mua häiritse ollenkaan, joo. Okay. Kyllä, kyllä, kyllä. Mitä sinne, joo? Joo, joo. Joo, kato, me lottovoittajat ollaan monitaitureita. Joo, joo. Joo, tässäkin parasta aikaa kuorin pähkinöitä ja kaivelen kiviä ja... Kiviä? Voi teille viinirypäleitä ja tota vähän tärpättiä samalla. Joo, joo, kyllä. Joo, miten se on mahdollista vai? Aika. No joo, kato, 20 vuotta olet aluksi niinku harjoitu... Kaivelee noita kiviä tossa ja niin viimeisenä päivänä loput hoitaa lottovoittoa. Joo, kyllä. Kyllä, tää on tällaista, joo, joo. Joo, tässä joutuu vielä itse kuitenkin rouhimaan. Kyllä, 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 näillä mennään, näillä mennään. Ei Kaitsu, oikeesti jos mä jonkun lottovoiton voittaisin, en mä kyllä tämmösiä juttuja teki. Mitä sä Sami oikein selität? Niin, että en todellakaan tekisi mitään tämmösiä juttuja, jos mä oikeesti saan lottovoitossa voittaisin. Totta kai, kyllähän mä ymmärrän, että tää on sketsi. Mutta siis niinku tää on vielä mun kirjoittama tää sketsi. Hyvin oot kirjoittanut. Mut sä kyllä voisit olla ihan hyvä lottovoittaja. Miksi? Samihan vetää vitsi hyvin tolleen. En mä osaa nauraa silleen niinku Sami. No joo, no joo. Siis mitäs paskaa te nyt jauhatte? Ettekö te enää halua näytellä tänään? Mitä? Niin, siis voihan mä vetää nää loppuusetit tänään niinku yksinkin. Ei siellä oo kuin muutama. Jukku. Hei, läpällä heitettiin, elää nyt. Läpällä vaan. Läppä. Ei tässä oo mitään läppää aikaa painaa. Mulla on menoja illalla. Ja pitää saada koko jakso kasaan tänään. Mitäköhän tuon tuntuu oikeastaan? Tänne ei tästä tuu muuten yhtään mitään. Hei, juoneen jotain. Jätsä, et sä varmasti yrittää kojata se suutelu itelle. Niin muuten onkin, joo. Pitäisikö meidän lahjo? Todellakin. Todellakin, joo. Lahjota. Ukko käski hitsata reijät umpeen, että menee katsastuksesta läpi. Ihan vaan vittuillakseni saumaan se ovet. Hei, tässä on tämmönen pikku piristepäivä. Kossupullo. Joo, me ajateltiin ihan niinku hyvän miehen merkkinä antaa vähän tällainen. No eihän me nyt rupee kesken päivän ryyppäämään. Siis mitä se tuottaja sekoilee? Eihän kukaan rupee ryyppää kesken työpäivän. Niin jo. Totta, hei. Kukaan ei työryhmästäkään sit rupee kännissä ryyppää kesken työpäivän tai se on heti potkut. Siis mitä te kaksi nyt oikein sekoilette? Te ootte ollut koko päivä ihan... Ei tämmönen, tää sketsi olisi sulle parempi. Mä vedän itse kohta kaikki loppuilla shootit, niin teitä ei tarvita, kun te vaan sekoilette täällä setissä. No niin, vaihdetaan kuvauspaikkaa, Vesa, otetaan äänet ja... Hei, Kaitsu, mennään oikeesti porukalla. Toi oli läppä, voitko niinku... Käyks sulla, Olli? Joo. Jes. Ei vitsi! Mitä nyt kuumottaa näin paljon? Ihan makkitemppu. No niin, nyt tulee. Kaitsu! Mitä? No mä otan Olli tän nopee. No vähän venoo. Jes, tässä. Okei, okay, jes. Joo. Moi.
Sillä mennään. Ah. Ai niin, että jo pari tunnin päästä. Okei. Okay. Joo. No hei, mä laitan jonkun hakee. Tai itse asiassa mä voin tulla itse hakee, niin voi ja treenaa sit siinä matkalla. Reploi. Joo. Ei oo mikään kiire. Siis meillä on kuvaukset jo kohta loppu, niin mä kyllä pystyn lähteä nytte. Joo. Okei. Okay. No jes, alright, moi. Hei jätkät, lopetetaan jo tältä päivältä vähän aikaisemmin. Mitä? Hei. Suutelu ainakin otetaan. No siis todellakin otetaan se suutelu ainakin tänään. Ai Niin no sehän on pakko saada, kun kanavakin haluu. No on todellakin. Mut sitä mä tajun, että miksi te ootte niin fiilareissa siitä, mutta tuota... Toi stuntti pitää saada ennen sitä. Meissi vetää. Mitä pitää vetää? Puolitoista selälleen, mutta että se nyt... Olli, käykö? Joo, käy, mutta et sä voisi vetää sitä. Jätkä hei! Sun kirjoittama sketsi. Pitäisi sun se tietää, että se on pakko vetää tällä pellepuku päälle. Voi vittu! Puku tänne. Vedetään uusiksi. Puolitoista volttia. Tuo ikuinen miehen mitta. Kaikki pellet eivät sitä vain osaa. Eiköhän se saatte ollut siinä. Eiköhän nyt yhdelle päivälle olla ihan tarpeeksi kärsitty. Millä se viivi on tulossa? Viivi? Eihän se tänään tuu. Mut hei, hieno sotti, meissä lähtee nyt. Miten niemukatu? No siis se tulee huomisen kuvauksiin. Pitää se sun se tietää, kun sä oot ne kuvausaikataulut suunnitellut. Siksi mulla on toi prätkä lainattu. Mä lähden hakee sitä tänään. Siis mitä, eiks viivi olekaan tänään tulossa? No ei. Siis mitä te oikein sekoilette? Siis... Mä lähden viiviä hakee, siksi mulla on ollut niin kiire koko päivä. Miettikää jätkä, että mulla on toi prätkä lainassa ja mä lähden hakee vitsi Miss Suomeen ja ajelen siellä ilta-aurinko ja pysähdykö jokaisessa kahvilassa. No todellakin, ässäsi. Mitä toi meinaa? No, siis ei mua enää tarvita. Vedätte sen suutelukohtauksen keskenään. Siis kanava haluu kosiskella DTM-jengiä. Sitten, tää on nerokas juttu, miettikää. Jim Carreykin teki se homoleffa. Se on komedia ja in nytte. Hoidatte homma. Olli vastaa, että tulee hyvää shottia. Veätte siihen aurinkoon. Tämähän on ihan selkeä setti. Olli on vastuussa tästä. Se on edelleenkään kyllä yhtään mitään järkeä. No siitä sen verran järkeä. Kieltä kurkku, niin päästään vittuun. Ei tätä tarvitse ottaa. Eiköhän päivä ollut tässä. Tuohon kuule, mitä Kaitsu sano. Otatte sen shotin, suutelukohtauksen. Hei, sovitaan. Olli, käykö sulla? Ei kato Olli. Hiljaa, Lappi. No ei nyt. Hei, saatana! Ei. Toi on kyllä aika paksu. En mä nyt Samia rupee sultelee. Ja jos jollain on samat sen ridiculous woman, niin se olis mä. Miten niin mukaan mulla ei ois saumaa? Katoitte se mitään sauma? No oissa. Eikä ois. No ois. Mitä? Ihan niinku sulla ois sen enempää saumaa. Mitä? Katso, tuolla on Jarno. Jarno! No Jarno! Jarno! Jarno, hei! Jarno! Hei. Moro! Hei! Mitä roukkia? Vitsi, meissi on Kaitsu. Me ollaan tavattukin muistaks 5 vuotta sitten kaivohuoneella siellä jonoja ohi. Nyt ei kyllä pysty muistamaan, sori. No mitä, kato, ai niin, mulla oli kato, sillä on pitkä letti ja vitsi pipoa päässä. Mitä jätkä? Ei, mun pitää mennä nyt. Mulla hei, kato, meillä on kato pilotti sulle. Ihan hullu dopein matku, tää sun on nähtävä. Niin, kato, kanavat ei suostu kattoo, mutta jos jäpää jeesaa, niin päästään telkkariin. No, mutta katon tän, niin palataan sit myöhemmin. Et sä mitään yksin rupeis kummiskaan kastua, tää on ihan selkeä. Onks tää nyt jotakin piilokalleri juttuja? Ollaan myymässä tämmösiä juttuja. Onks Jukka ja Järpi mukana tässä, hä? Mitä, en mä mistään Jukka. Syö se avain, niin se ei pääse karkuun. Onks Jukka ja Järpi oikeesti mukana? Kato, tää on kuvaajat ja kaikki mukana, niin... Ei, kun mä oon vähän kuin sinä. Mä kuvaan näin, että me ollaan moi, mä oon Olli. Mä oon fani. Älä sä Olli nyt sotke tähän! Mennäänkö me kattoo tätä pilottia vai haluuks olla mun kanssa kihloissa koko päivä? Hei, me muuten voitais mennä hengaa kamppiin kahdestaan tänne. Tota, sä tuut paskoon sen avoimen pihalle. Okei, me voidaan katsoa sillä välin tää. Ja... Ei oo. Hei Olli, pitäisikö sun käydä kaupassa ostaa risiiniöljyä? No joo, mut hei, tää on ihan ammatillinen itsemurha. Ei tälleen saa tehdä. No, ei tässä oo mitään hätää, kato. Sä tuut nyt. Kato.
Käy hakee sitä risinöryä! Ei vitsi, oikeesti, hei. Jos joku joskus näkee tän, niin mä en oo ollut tässä mukana. Tää on ihan niin, tää on tyhmä idea. Tää on niin oikeesti, tää on yhtä tyhmä idea, kun tekis vitsin jakso, jos tää itsemurhaa. Sä et tehnyt mitään muuta kuin se rikkoa viharehu! Venettä tulossa ostaa. Minä en teiltä mitään venettä ostaa, aina minua nenästä vedä, että viimeksikin meinasi henki lähtee. Älä sä röpönen siinä hurskastele. Ei niistä vanhoista vaunuista voi aina olla varma. Hei, ja nyt meillä olisi ihan niinku sulle tehty vene. Minä en mitään venettä tarvitse. Minä olen järviristeilyn itse netistä tilannut ja puolet ennakkoon ja maksanut. Tiedättekö muuten, missä on Kaken ja Jaken järvituur? No totta kai tiedetä. Se on meidän pulju. Mitä? No niin, kyyditetään turistia. Tulee, se on hyvä bisnes. Jaa. No ei tässä enempää auta turista. Nyt se nimi vaan paperiin. Mikäs paperi tämä nytten on? Veneeseen nousu kortti. Se on pakko kirjoittaa tai muuten ei pääse. Jaa, no siinä tapauksessa. No niin. Ja nyt mennään. No niin, jaa, nyt mennään sitten. Hiihoi! Hiihoi! Ottaa röpönen kahvia. Jaa, mitä se maksaa? Ei mitään. Jaa, no siinä tapauksessa, jaa, kiitos. Ota röpönen kerma. Joo, kyllä, kiitos. Se olisi sit 700 €. Mitä? Kerma maksaa 700 €. No ei varmasti maksa. Mitä sä röpönet täällä oikein ipitä? No 700 € kermasta on kyllä ryöväystä. Ei se mitään ryöväystä oo. Sä oot allekirjoittanut venekortia. Siellä selkeesti sanotaan, että Kake ja Jake järvitourillaan kerma maksaa 700 €.
Oi oi, ei niin voi olla. Kyllä se nyt vaan niin on, että kaiva kuvetta. Ja jos sitä rahaa ei rupee löytyy, niin me marssitetaan sut lankulta mereen. Oi oi, minulla ei ole kuin 400 euroa. No sillä sä röpönen pääsit tohon lähilaituriin ja me palataan kyyditseen maksavia asiakkaita. Oi oi, tämä on kyllä meriryöväystä. Höpö höpö, oota sä jo 400 euroa eestä näitä maisemia tässä nähnyt. Oi oi, ei niin voi olla. Oi. Mitä sä oot täällä mun munia? Tai mä syön, mä vaan kuvasin niitä. Älä selitä, sulla on munaa suu täynnä. Eikä oo, mä vaan kuvasin. Jarno täällä kuvaa. Ei, mä odotan mun pomoja. Täällä mitään homoja on. Eikä mun pomo, kaverit, ne on tuolla palaverissa. Mikä tää juttu? Tuu nyt. Mitä? Ollaan meres ikinä tavattu. Istu tohon noin. Tää on sun paikka. Joo. Anteeksi. Mä selvitän tää. Oot siinä. Joo. Älä liiku mihin. Joo. Milla pali. Mitä oikeesti? Oikeesti? Huomenna. Eiks Jarno ollut ihan pisse doftos tempusta? No ei todellakaan. Se oli, että vitsi törkeä siisti. Kato tuolla se nauraskeli. Nauraa ihan veet silmissä meidän pilotille. Huomenna mennään näyttää kanavalle. Meidän pitää nyt lähteä. Lähdetään etsiä sitä ridiculous good looking woman. Helsingin yö. Perkele! Nonni, nyt lähtee jätkä narun jatkeeks. Sinne vaan sillien sekkaan. Jumaan soikka. Joo. No eikös tää vieläkään saanut itteensä hengiltä? Mikäs ihmeen kaveri tää on, kun puoli tuntia yrittänyt jo itteensä tappaa eikä vieläkään kuollut? No, mut jos haluatte nähdä, että miten sillä nyt loppupeleissä käy, niin pitää mennä osoitteeseen www.sup.fi/bisonimafia. Sieltä se selviää, että kuka on kiikun jatkeena ja kuka ei.